jaksin Antteri rupaatilla semmoisesta asiasta, kun jäin tuossa aamulla miettimään omaa itteeni taas vaihteeksi ja omia motiiveja, niin tämmönen asia kuin ihmisyys ja mitä niinku ihmisenä olemisessa on tämmöistä inhimillistä, ja jotenkin omalle kohdalle tuli tälle aamuun se semmonen oivallus taas pitkästä aikaa, että sitä on niinku elänyt taas tovi aikaa luulotellen olevansa jotakin semmoista, mikä ei oo, ja sen kautta niinku tullut semmonen tietyllä tavalla väsymys päälle, ja tänä päivänä mä oon sillain niin onnellisessa asemassa, että aika hyvin itsessäni tiedostan noita asioita, että silloin kun hiipii semmonen tietty väsymys päälle, niin ymmärtää sen, että se on niinku sitä, että on lähtenyt elämässä niinku taas jotenkin tietyllä tavalla väärille raiteille, ja sit kun jäi sitä miettiin niinku vähän enemmän ja taas niin mukaisesti kirjoittelin tuolla asioita, niin jotenkin tuli semmonen tietynlainen helpotus, niin kuin, että taas voi ottaa hartiat alas ja todeta, ettei tarvi yrittää niin olla enempi kuin on, että se taas palataan niin mitä mä aikaisemmissa videoissa puhun niistä pienistä tekemisistä, niin ettei lähde liikaa niin ottaa vastuuta elämässä toisista ihmisistä tai niiden elämästä, ja toisaalta sitten se semmonen niin tietty armollisuus, että vuorokaudessa on tietty määrä tunteja ja mulla ei niin ole mahdollisuuksia kovin älyttömiä niiden tuntien aikana touhuttaa, niin jotenkin kaikki lähti siitä, että mä niin rupesin miettimään sitä, että mulla on ollut vähän semmoista väsymystä nyt päällä, ja toisaalta tiedän itsessäni, että silloin yleensä mulla nousee joku negatiiviset tunteet tai väsymys, vaikka mä niinku koko lailla kovasti pyrin tekemään asioita sillä että oikeilla motiiveilla, niin sit kuitenkin taas ne negatiiviset tunteet jotenkin osoittaa sen, että sitä on niinku päästänyt hukkumaan ne omat todelliset motiivit niiden tekemisten taustalla, ja mistä päästään siihen, että on niinku, että mäkin voin todeta, että sitä on ihan inhimillinen ihminen, ettei oo mikään, eikä tarvi ollakaan mikään yli-ihminen, että pystyy kaikkeen ynnä muuta, mutta ristiriitasta mun elämässä on lähinnä se, että niinku aikaisemmista videoista käynyt esiin, että sitä on niinku tarponut tosi syvällä suossa elämässä, ja sitten kun on niinku lähtenyt kasailemaan elämänsä ja itsensä niinku pienistä palasista uusiksi, niin on jotenkin sillä tutkimusmatkalla päässyt sitten syventyy semmoisiin asioihin, mitkä koskettaa kuitenkin lähestulkoon jokaista ihmistä, ja sitten niitä asioita on tuolla niinku kirjoittanut ja puhunut ihmisten kanssa avoimesti, niin sitä niinku monta kertaa huomaa miettivänsä omassa elämässä sitä, että kun on aina elänyt sillä ihmisenä, jolla ei ole ollut semmoista tervettä itsetuntoa koskaan, niin sitten kun avoimesti kirjoittaa mitä niinku ajattelee asioista ja mitä niinku huomaa itsessään, niin sitten joskus tulee ihmiseltä semmoista niinku yltiöpositiivista palautetta niistä jutuista, ja sitä välillä huomaa olevansa niinku helisemänsä itsensä kanssa, että miten näihin pitäisi suhtautua. Ja pääsääntöisesti mulla on sillä lailla ollut hyvää elämässä, että mä aika hyvin tiedostan sen, että mikä on mun oma osuus asioissa ja mikä on sitten taas se semmonen osuus, minkä mä koen, että se hoituu sen jälkeen, kun minä olen osuuteni tehnyt niin parhaalla mahdollisella tavalla, niin se on ehkä se asia, että miksi mulla ei niinku lähe sillain niinku ekoon paisumaan, mutta en tiedä, se on asia, jota mä oon paljon miettinyt ja välillä tarkkaillut itsessäni, että
Joo, tiedostan olevani ihminen siinä missä muutkin, että jotka niin tietyllä tavalla kaipaa tulla huomatuksi ja hyväksytyksi omana ittenään. Ja jotenkin tässä liki vuosikymmenen periodilla niin välillä on miettinyt, että ylittääkö yhä niin liikaa niissä asioissa, että on vähän semmonen, että välillä pohtii sitä, että no varmaan se niin vähempikin riittäisi siihen, että tulee hyväksytyksi ihmisten keskuudessa, mutta sitä kyllä on aika hankala omaa itteensä niin hillitä, kun se siihen niin lähtee, mutta jotenkin mulla on se positiivinen, että mä niin paljon tarkkailen itseä ja omia tekemisiä ja aika hyvin tänä päivänä saan kiinni, että jos mä yritän tehdä esimerkiksi jotakin hyvää ja vaikutin siellä taustalla on joku väärä, niin siitä tavalla tai toisella sitten äkkiä tulee omaa oloa semmoinen signaali, että mennään vitikkoon ja sen kautta pystyy sitten aika hyvin tarkastelemaan sitä, mutta lähinnä näitä tekemisiä ja niiden taustalla niin tulevia juttuja niin miettinyt sillä lailla, että laajemmaltikin, että kuin moni meistä loppujen lopuksi pysähtyy elämässään miettimään, että miksi tekee jotakin asioita. Että esimerkiksi se, että no miksi niin jos tekee jotain tiettyä työtä, niin kuin moni sitä pysähtyy miettimään, miksi sitä tekee ja miksi sitä tykkää tai ei tykkää ja muuta. Ja mä koen kuitenkin elämässäni sen, että on niin kuin loputon mahdollisuus ihmisenä kasvaa sillä lailla, että aina jos tulee elämässä tilanteita, että no okei, nyt toi asia kyttää vastaan, niin siinä pystyy tarkastelemaan, jos haluaa, niin sitä omaa osuutta ja omaa suhtautumista, asennetta ja sit sitä, että onko kyseessä joku semmoinen asia, mitä mä yritän väkisellä on niin tiettyyn muottiin, vaikka sitä ei ole edes siihen tarkoitettu. Ja jotenkin se semmoinen niin tässä kohtaa itselle semmoinen tietty armollisuus nousee siitä, että kun mä niin koen tosi tärkeänä omassa elämässäni, että mä avoimesti puhun asioista ja kirjoitan ja jaan niin sitä, mitä milloinkin niin mietin. Mutta sitten taas se, että sen ei ole niin lähtökohtaisesti tarkoituskaan olla semmoista, että siitä jollain tavalla minä tulisin riippuvaiseksi tai se, että joku toinen ihminen siitä niin jotenkin jäisi siihen niin koukkuun, että sen elämä pysyy vuosissa tai mun elämä pysyy vuosissa, kun mä teen koko ajan jotain tiettyjä juttuja. Tää on ehkä niin se asia, mitä mä niin omassa ihmisyydessäni pyrin tässä hetkessä miettiin, että kuinka paljon asioissa on sitä, että se menee niin överiksi ja jotenkin semmosia tiettyjä konkreettisia valintoja tehdä asioita. Et esimerkiksi nyt kun ihan niin kuin oikeasti kokee sen, että on niin kuin ottanut taas liian paljon vastuuta elämässään, niin tuntuu, että väsyttää, niin puhaltaa se peli poikki kokematta siitä sen syyllisyyttä. Tämmönen pieni liikkuu oikeaan suuntaan, esimerkiksi se, että mulla kun on yrittäjänä tietyllä tavalla mahdollisuus järjestellä työpäiviä, niin järjestää sen yhden päivän sillä lailla viikossa, että pystyy vaan niinku huokaseen, niin sen mä uskon, että se auttaa sitten taas niin mua kuin sitä kautta muitakin. Ja semmonen niinku luopuminen siitä, että on jotenkin korvaamaton, koska mä sen tiedän, että ei meikäläinen mikään korvaamaton ole missään suhteessa. Sitten taas mistä päästään siihen ihmisen hyvinvointiin, että just tuossa aamulla kirjoittelin sitä, että jos niinku joku ihminen multa kysyy sillä ilman mitään taka-ajatuksia, että miten mä voin, niin yleisestihän sitä ihmiset sanoo, että ihan jees, ei mitään ongelmaa, ja sit samalla niinku miettii pienessä mielessä, että no kun en sanonut, että kun tää asia vähän niinku vaivaa.
ajan toi asia niin painaa mieltä. Ja kuitenkin mäkin olen kokenut elämässäni sen, että silloin kun mä rehellisesti sanon ääneen, että no nyt esimerkiksi väsyttää. Ja sitten kun se toinen ihminen on siinä tilanteessa sillain, että se vilpittömästi on kysynyt, mitä mulle kuuluu, niin silloin siinä on niin lähtökohtaisesti se sellainen tietty dialogi käynnistymisen. Ja sitten jos mä sanon, että okei, mua väsyttää, niin toinen automaattisesti rupeaa purkaa sitä, että se kysyy, että no mistä se johtuu. Ja mä pääsen sitten niin ääneen pohtimaan sitä, että mistä se johtuu. Ja nämä on niitä juttuja, missä mä oon niin kokenut ihan älyttömän paljon elämässäni saaneeni, että mä oon rohkaistunut ihmisiin luottaa sillä lailla puhumaan niistä asioista, mitkä oikeasti niin painaa mieltä tai on niin taakkana, koska sitten taas tullaan siihen, että mä oon niin konkreettisen karvaasti elämässä oppinut sen, että on yrittänyt ihan liikaa yksin, hetkittäin yrittää vieläkin, mutta tänään jo ymmärtää sen, että sitten kun alkaa käymään kipiä, niin sitten on aika niin hellittää sitä yksin yrittämistä. Ja ei meidän ihmisten ole tarkoitus niin yksinään taistella elämässä. Meitä on kuitenkin 7 miljardia tällä telluksella, niin eiköhän jokaiselle ole joku, joka niin toimii niin sanotusti rinnalla kulkijana. Ja sitä kautta se on niin kuin tosi helpottavaa sitten huomata se, että niin paljon se puhuminen niin helpottaa omaa mieltä. Ja mulla on ainakin ollut semmoinen hassu tässä matkalla, että silloin kun tulee joku negatiivinen fiilis päälle, no ensin kun sitä lähtee niin kuin omavoimasti tappelee, että ei haastakaan puhu tästä kenellekään, tää on juttu mikä mun täytyy yksinään ratkoa. Ja sit taas tulee vaan se väistämättä, että mitä kovempaa niin kuin asia kaipaa tulla niin kuin kohatuksi, niin sitä suurempaa ääneen se niin kuin pahana olo sisällä muuttaa. Ja sitten kun se kipu käy tarpeeksi kovaksi, niin sitten kun se puhuu ulos, niin ensiksikin se helpotus siitä, että kun sitä ei enää yksinään omassa päässään tarvitse niin kantaa sitä asiaa. Ja sitten toisaalta se, että kun mulla yleisimmillään pääsääntöisesti tässä hetkessä varsinkin niin kaikki negatiiviset tuntemukset ja on ne sitten fyysisiä tai psyykkisiä, niin ne johtuu siitä, että mä jollain tavalla harhaudun elämään niin sanotusti väärää raidetta. Ja niin hassulta kun se saattaa kuulostaakin, niin totta kai joo, se on ensin niin kuin hävettää myöntää, että mä oon tällainen niin kuin toiminut. Mutta se on sitten toisaalta se, että sit kun sen kohtaa, niin kuin siitä nousee häpeä ja tämmöisen niin kuin myöntää, että on vaan ihminen eikä mikään Jumalasta seuraavan, niin siitä tulee se semmoinen vapautumisen kokemus sillain, että ymmärretään itsekin, jos sen sanoo ääneen, että joo, ei mun tarvi ollakaan mikään niin yli-ihminen. Ja sitä kautta se taas se semmoinen joku yrittää olla jotakin vaatimus niin kuin poistuu. Ja huomasin tuossa aamupäivällä itsessäni sen, että tarkistelen omia motiiveitaan sen, että miksi yrittää niin kamalasti tehdä jotakin hyvää elämässä ja miksi sitten niin tietyissä asioissa kun saa jonkun idean päähänsä ja kun sen niin ajattelee omassa päässään, että no jee, tää on niin suurikin juttu ja no sit kun asiasta ottaa selkoa tai saa tietoa jostain, että okei tää juttu on jo toteutettu, niin se hassuus siinä, että kun sit tajuaa itsessään sen, että taas tullaan siihen, että ehkä ne mun ideat ei olekaan niin maailmaa mullistavia, niin vaikka se tuntuu toisaalta pahalta ja vaikka se hävettää ja vaikka mitä, niin siinä niin kun sit taas tulee se semmonen tietty armollisuus ainakin mulla, että no ei tarvitse niin keksiä mitään polkupyörää uudestaan. Et mä tiedän, että meitä ihmisiä on niin paljon, niin täällä on keksitty lähestulkoon kaikki. Ja toisaalta sit se, että taas palataan siihen riittämättömyyden tunteeseen, niin mä sitten palasin tuossa aamulla siihen, että okei, mä nyt riitän ihan tämmöisenä ilman, että tarvii keksiä mitään parannuskeinoa syömään. Mut se on jotenkin jännää tää ihmisenä eläminen ja sen inhimillisyys. Kyllä mä huomaan
jatkuvasti sitä, että vaikka mulla on elämässä kaikki hyvin, niin mä huomaan niin kaipaavani hetkittäin jotakin semmoista, mitä mulla ei ole. Mutta kun sen toteaa itselle ääneen, että okei, se on ihmisluonne, mistä sinällänsä ei varmaan koskaan pääse pois, mutta yksi keino mä oon oppinut sen, että aina kun tulee joku tarve tai ajatus, että tarvisi elämässään jotakin ekstraa, niin siinä kun pysähtyy kysymään itseltä, että miksi mä sitä tarvisin. Sitten kun toteaa, että mä nyt oikeasti sitä tarvin, niin sitten seuraavaksi rupeaa miettimään, että mitä kaikkea mulla elämässä tässä hetkessä on, niin sitten sieltä yleensä löytyy se kiitollisuus siihen, mitä elämässä on saanut. Ja sen kautta taas palaa siihen omaan pieneen kokoonsa, ettei mulla että ne välillä ne mun ajatukset ja ideat ja unelmat ja haaveet on sillain kohtuuttomia tai suruettujakin, mutta sekin on osa minua. Eikä siihenkään ole. Se on tämmöistä tää ihmisenä taivaltaminen ja jotenkin niin kuin mulla on toi häpeä, kun siitä sanoin, niin se on ehkä se asia, mitä mä oon kantanut sisälläni läpi elämäni suurimmaksi osaksi semmosena vääränlaisena minusta johtumattomana häpeänä. Olen huomannut sitä, että kun rohkaistuu siihen, että sitä ääneen niin kuin puhuessaan kohtaa, niin huomaa, että sekin on ihan inhimillistä. Ja siitäkin voi niin luopua. Ei tarvitse kantaa läpi elämässä jotain ihmeen häpeä identiteettiä. Ja sen kautta niin kuin joko hautautua johonkin maan alle tai sitten vastavuoroisesti toinen äärilaita yrittää jotain ihan elää vaan sitä elämää semmosena, kun se tänä päivänä kohdalle sattuu. Ja jotenkin varsinkin tässä yrittäjyydessä, niin mulla on niinku se semmonen, että mun pitää olla tarkkana sen kanssa, että mä en lähde liikaa niin säheltää sen kanssa, koska sit se äkkiä menee siihen, että mä rupean niin tavoittelemaan taivaita ja kohta mä huomaan eläväni tilanteessa, missä mulla ei ole sitä vähästäkään aikaa siihen itteni äärelle rauhoittumiselle ja sitten toisaalta sitä kautta ei ole aikaa muillekaan ja sitten ollaan menty pahasti pitikköön. Ehkä sen vuoksi voin tässä niinku armollisesti todeta, että huomenna pian vapaa päivä ja ihan siis semmoisen, että silloin ei edes mietitä mitään, ei analysoida eikä kovin. Pysähdyttää nyt levähtää niitä asiaksellaan taivaltaa tätä niin kutsuttua elämää. Mutta näillä miettein kohti päivän mahdollisuuksia palaillaan taas. Moi moi!